Kolmanteen luoteisvenäjän konsultatiivisen neuvoston istunto tuli osallistumaan rahvasta ja valtojen edustajia Petroskoista, Vologdasta, Pietarista, Pskovista, Sektivkarista ja muualta luoteisvenäjältä. Yhteiskunnallisien järjestöjen edustajat kerrottiin omien järjestöjen toiminnasta, projekteista ja probleemoista. Kansalaisjärjestöjen edustajat korostettiin, jotta nyt kansallisuuspolitiikkoa toitsi väärin maltetaan. Kansallisuuspolitiikka ei ole vain muahtullehien mukautuminen. Sen tarkoitus on kantarahvahien kannattaminen. Yhteiskunnalliset järjestöt voivat suoha rahat valtiolta eri projektien kautta tai toteuttua konkreettisia projekteja oman kansan hyväksi. Esimerkiksi Karjalan tasavallassa on rekisteröity 29 kantarahvahien järjestöä. A Vologdan aluehella ei ole yhtäkään vepsäläistä yhteiskunnallista järjestöä. Kenpä muu kannattaa niitä loittoisia vepsäläisiä kyliä, missä salvataan kouluja tai tälläkin keinoin hävitetään kieltä. Konsultatiivisen neuvoston johtaja Lyubov Savershaeva tovisti, jotta kansalaisjärjestelyillä on pakko kiemurella Venäjän lakien välissä, mutta kuitenkin paikallisien valtojen yhdessä hyvä tai oikea päätös löytyy. Tämä neuvosto katsoo kysymyksiä, kudu koskee meidän kandurahvahien kannatusta. Tänä päivänä me katsomme, kui me kannatamme meidän kandurahvahien liittoloi. Miten me ruomme heidän yhteensä, kui me voimme heille auttua, miten me yhteensä voimme kaiken luodia, kun säilyttää meidän kandurahvahien säilyttää ja kehittää meidän kieli ja kulttuuria. Yhteiskunnalliset järjestöt ollaan nykyaikaiset. Ne kuvataan videota omista rahvahista, käytetään internettiä tai järjestetään online-tapahtumia. Istunnon osanottajilla ylenmieltu Karjalan rahvahan liiton kykkä mainosvideo. Kansallisuuspolitiikan ministeri Juri Šabanov itsekin kiinnostui tähän peliin. Ta sano, jotta jos olisi pelannut sitä, niin tulisi voittajaksi. Natalia Varabiigari, Stratif, Viestit, Karjala, Petroskoi.